Hieno paketti, kaikin puolin näyttävä, myyvä. Ja mikä ero? Katoppas, ihan julmettu ero. Eli tässä on Furcopra Pro ja tässä on karvakamu. Ja Furcopra Prossa on tämmöiset erinomaiset ominaisuudet. Tässä on toisella puolella triplapaineterä ja täällä on sama terä kuin karvakamussa, eli tupla kitkaterä. Ja sitten täällä on vielä nämä sivuterät, jotka toimii omalla tavalla. Nopea näyttö, eli sama kuin karvakamu. Sitten jos siellä on tiukkaa karvaa kiinni, triplapaineterä ja vetellään eri suuntiin, niin näetkö, ne onkin tossa. Ja sitten vielä, jos on oikein pahaa, niin tällä pystyt ottaa tämmöisen sivuterillä tämmöisen paineotteen. Ja sillä kun vetelee eri suuntiin, niin lähtee. Tää on aivan ykkösjuttu. Tässä ei ole mitään tukirakennetta tässä päällä, eli tää on jatkuu ympäriinsä tätä Kitka Durafric-materiaalia. Raanan alla helppo huuhdella. Valmiina uuteen koitokseen. Tätä nyt.